Tervehdys. Tässä olisi tällainen E-Machine E510 sarjalainen. Samainen kone, mikä joskus aikaisemminkin kävi pyörähtämässä tässä. Nyt kun tuli käytyä siellä sitä roskista niin sanotusti penkomassa, niin tuli muistu mieleen, että tässä oli joku Celeroni. Olikohan Celeron 540 vai 530? Siellä sit kun sitä roskista vähän penkaili, niin kappas, sieltä löytyi tollanen T7. T7200, niin kivi. Virallisestihan tämä kone ei muistaakseenkaan tue kuin Celeroneja. Mutta piirisarjan puolesta ei pitäisi olla mitään estettä iskeä tähän 7200 penaa. Joten kokeillaan mitä tämä sanoo. Tässä kyseessä konemallissa, kun tämä prossu on vielä tälle tosi näppärästi tässä vaihettavissa. Eronahan on se, että tämä kyseinen Celeroni, mikä tässä on, niin on 2 GHz:nen yksi ytiminen. Aikoinaan ollut ihan ok aparaatti. Ja täällä on Celeron 560. Aikoinaan ollut jo ihan kova kone. Tai no kova ja kova. Täälläkin 2,13 GHz. Eikä 2 GHz, kuten minä muistin. Täällä on vähän pölyä ja ylimääräistä juttua täällä. Pinneissä. Kaiken järjen mukaan tämä tänne pitäisi käydä. Eri asia sitten käykö. Vähän vaikuttaa siltä, että ei muuten käy. Eihän tämä tänne käy. Voi raato. Sitten se olisi T1600. Siihen niinku kannan puolesta kävisit. Eri asia sitten onko tästä järkeä laittaa tätä. Mennäänpäs vähän googlaan. Joo.
Eli tässä meillä on Celeron 560, eli tää on PPGA 478 kannalla. Sitten meillä on Pentium, mikä tää nyt oli, T7200. Tämä onkin sitten PPGA 479 kannalla. Onni onnettomuudessa meillä on toinen Celeroni, joka on T1600. Okei, tää on 1.6 gigahertsinen, joo. Mutta tää olisi taas niinku dual core. Dual core, kun tuo alkuperäinen 560, niin on single core. Joten siis, ja tämä on sitten PPGA 478 kannalla, kun tämä nyt sitten on. Elikkä hän käy sinne. Nyt meillä on niinku luukut kiinni. Sitten me otetaan tästä jäähystä otetaan tota tahna pois. Noin. Tuupista uutta tahnaa. Sinne noin. Ja sitten tota. Jäähy takas paikoilleen. Jos kaikki menee hyvin, niin tota meillä pitäisi olla jonkinmoinen tehon lisäys tähän vehkeeseen. Siitä ropeili takaisin paikoilleen. Eli joskus on tehty tällaisiakin koneita, mihin tämä prossu läppäri, tai siis tällaisia läppäreitä, niin toi prossun vaihto ei sinänsä ole ongelma. Kaikki menee hyvin, niin tähän pitäisi lähteä käyntiinkin. Genuinen IPC CPU T1600. Katsotaan, jos tää olisi vähän rivakampi kuin toi aikaisempi. Eli toi Celeron 560 on PPGA 478 kannalla. Ja tota T7200 on tehty PPGA 479 ja PPGA 478 kannalla. Ja tämä malli nyt sen sattuu olemaan, mikä minulla tässä on. Niin on tuo 479. Eli mikä ero niissä on?
Tämä, missä minä nyt olen kiinni, niin on tuo Pentium T7200 ja tuolla on tuo kanta, niin siitä puuttuu kaksi pinniä ylöspäin. Ja 478 kannasta, niin sieltä puuttuu kaksi pinniä vaakatasoa. Eli ei käy. No, onneksi tuossa oli toi T1600, mikä on kaksi ylitiiminen seleroni, niin se nyt. Se nyt hivenen tätä auttaa tätä konetta. Ei ole ihan niin tukkonen kuin ihan niin tukkonen kuin mitä tässä oli. Ottaa huomioon, että koneessa on 2 gigaa muistia ja tämähän käynnistyy nämä ohjelmat ihan ok. Tosin siellähän on Kingstonin Fury 240-gigainen SSD, että se nyt tavallaan osaltaan selittää tuota. Mutta nyt tää on niin sanotusti käytettävissä oleva kone. Että näin. Nyt pitää vaan penkoa, että olisiko sattumalta tuolla kaapissa, niin vielä vähän nopeampaa kiveä. Veikkaanpa vaan, että nyt ei taida olla muita. Mutta tällainen pieni prossupäivitys tällaiseen läpyttimeen.